No niin, se ojun vlogs täällä taas. Tervetuloa uuteen positiivisen videon pari. Ja mä päätin, että mä mietin yhden positiivisen soutin opettajille. Tällä kertaa voittaja olisi muun opettaja. Voitti 1, 2, 4, 5, 6, 7, 8, 9 opettaja tällä kertaa. Ne on PR. TTP-007, Lakko, Panda, Panda, Pläyrer, Masterkamer, Veisseliini, Bloods, Sick, Juhan Vlogit, Matte Pläys. Ne sinnoiset opettajat ne voitti. Soutin. Niin. Et. Onnea niille soutajille, ketä soutin voitti. Joo. Se on moikkaa.